Joo, heti kun aloin kuvaamaan, niin alkoikin tulee. Eli tässä nämä on lokakuun 12. päivä ja täältä korkeuksista nämä jätteytyy jumalaton hevoskastania leveyssuuntaan, peittää marjapuita ja niin voi tällainen niin kuin harventaa tämmöisiä hevoskastanioita ja kriikunoita, etteihän niitä pirukaita on 4-5 metristä. Niin ei muuta kuin tuohon isommat oksistot alas, niin ei me kaikki oraville ja linnuille, vaan jää sitten niin kuin itselle. Eli tässä on nyt harvennettu ilmavaksi kriikunapuukin ja se on näin syksystä ihan sopiva. Ja no ei muuta kuin talloa ja vähän lehtiä päälle. Vähän voi leikellä vielä käsileikkurilla, niin tää ei sen kummempia tarvitse. Siinähän on sitten jollekin siilille vielä pesäpaikka. Tämmönen luontoympäristö on otettava huomioon. Hevoskastane on ihan hyvä. Jos sattuu tulee villisikoja ja peuroja, niin saa vaan sitten 10 vuoden sisään terhoja tai näitä hevoskastanioita. Ei mitään, jatketaan hommia. Talonmiespalvelut@gmail.com saappaat jalassa ja pistetään vielä tässä pihahommia 12. lokakuuta. Ja tosiaan niin ilmavaksi tehtiin kriikunapuu. Se on moro. Yhteydenotot talonmiespalvelut@gmail.com.